Meillä on alkamassa kalenterityttöjen puffikuvaukset ja meidän näyttelijättäristä tehdään tällä hetkellä ihania. Tämä on Kalenteritytöt, joka on englantilainen näytelmä, Jim Firthin kirjoittama. Ja tämän näytelmän nyt mä oon vielä sovittanut tapahtuvaksi tänne Suomeen Koivulan koulun vanhempainyhdistykseen. Tämä maailma, missä nämä kalenteritytöt toimii, niin on tuttu meille kaikille keskikäisille naisille. Nämä naiset rupeaa keräämään rahaa, kun yksi näistä naisista menettää miehensä. Ja hän kuolee syöpään ja nämä rupeaa keräämään rahaa syöpäosaston omaisten huoneen sohvan korjaamiseksi. Mutta sitten he tekevät tämmöisen alaston kalenterin, josta tuleekin menestys. Loppujen lopuksi he saa aika paljon enemmän rahaa kuin yhden sohvaperran. Ja tämä tarina perustuu vielä tosi tapahtumiin. Ja yhä tämän näytelmän esitysoikeuksissa lukee, että yhden esityksen tuotto lahjoitetaan leukemiaan tutkimukseen. Keski-ikäiset naiset usein laitetaan vähän kyykkyyn, että ruuhkavuodet on raskaita ja se ei ole niin kuin naiseuden parasta aikaa. Niin nyt mä haluan, että keski-ikäiset naiset tulee esiin ja näyttää sen koko ihanuutensa ja älykkyytensä, mitä heissä on.